Hyvät Interest-TV-katsojat, meillä on täällä tänään haastattelussa Soltekin toimitusjohtaja Olli Väätäinen. Olli, tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia, Joni, kiitoksia. Kerrotte aamulla jälleen markkinoiden odotuksia, meidän odotuksia selvästi paremman raportin ja tulokseen, niin voisitko avata vaikka ne Q2-raportin pääkohtia? Joo, kyllä tuota... Kyllä oikein mielelläni. Meidän Q2 oli historiallinen Q2 noin niin kuin tuota lukujen valossa, että tehtiin ehdottomasti yhtiön historian paras kvartteri. Siellä erityisen ilahduttavaa on niin kuin tämä meidän kasvu. Se oli aika niin kuin merkittävä niin kuin euromääräisesti ja vielä tässä meidänkin koko luokassa kun ollaan. Huomioidaan se, että suurin osa siitä oli organista kasvua. Ja tämähän on aika sillä tavalla niin kuin tämän kokoiselle yhtiölle melkoinen niin kuin tuota suoritus ihan tässä kotimaan markkinassa oleville, jos katsoo muita verrokkeja, niin siinä suhteessa pitää olla erittäin tyytyväinen siihen, että onnistuttiin sillä puolella. Ja sitten tämmöisiä muita ilahduttavia erittäin hyviä asioita oli, että tuo meidän niin kuin tarjonta näyttää hyvin toimivan tässä markkinatilanteessa. Erityisesti näkyy siellä digitaalin palveluissa, eli sähköisen kaupan puolen palvelut ja verkkokaupat ja niihin liittyvät data ja tämän tyyppiset BI-asiat, niin nämä oli oikein hyvin niin kuin meillä tapetilla siinä ja näkyy myöskin yhtenä niin kuin driverina, kun se digitaali palasi odotetusti Q2:n aikana kasvu-uralle ja teki hyvän orgaanisen kasvun ja myöskin tulosrivin sieltä. Software-osuus jatkoi ennustetusti erittäin kovaa kasvuansa Suomen utilities-hankkeiden, toimitushankkeiden niin kuin vetämänä. Ja kyllä me ollaan sitä niin kuin tälle vuodelle siitä sanottu, että nämä tulee olemaan niitä meidän isoimpia niin kuin softwaren niin kuin ajureita kuluvalle vuodelle. Ja se Q2 niin kuin osaltansa näytti sitten sen, että yli 40% kasvu, kun tehdään joka pääosio orgaanista, niin sehän on sinällänsä poikkeuksellista, kun emme ole vielä ihan puhtaasti tämmöinen niin kuin puhdas niin kuin tuoteyhtiö missään tapauksessa, kun verrataan vaikka joihinkin pörssissä oleviin muihin tuoteyhtiöihin. Niin siinä suhteessa oli niin kuin luvut kyllä, niin kuin, täytyy olla erittäin tyytyväinen. Että. Myös ilahduttavaa oli se, että jos yksittäisenä tämmöisenä asiana kanssa nostaa se, että meillä aika hyvin kuitenkin suhteet hyvin toimittoi rekrytointipuoli ja ollaan niin kuin tehty sitten semmoinen 55 hengen kasvu tässä niin kuin vertailukausiin niin kuin nähden, niin sehän on sinänsä, vaikka sitä osa tulikin yrityskaupan seurauksena, mutta kuitenkin isoin osa tuli sitten niin kuin ihan normaalin rekrytoinnin kautta, niin sielläkin sitten oli onnistumisia. Kaiken kaikkiaan niin kuin tässä tilanteessa pandemia-aikaan, niin ei muuta kuin iso kiitos kaikille, jotka osallistuvat tämän tekemiseen. Tuossa avasit jo hieman näitä liiketoimintojen ajureita. Ehkä vielä tarkentavina kysymyksinä molempiin liiketoiminta-alueisiin muutamia kysymyksiä. Aloitetaan vaikka tuosta Soltek Digitaalista, joka tosiaan palasi niin kuin myös sektorin kontekstissa niin vahvalle kasvuun ja erityisesti kannattavuusuralle. Voitko avata, että oliko tuossa neljänneksellä, oli iso hyppy, oliko siinä jotain kertaluonteista isoa projektia, joka loppui tai tehtiin paljon nyt, vai onko tämä tavallaan niin kuin, myös niin kuin jatkoa ajatellen niin tällä hetkellä kestävällä tasolla? Joo, kyllä siellä ei, tässä digitaalin liiketoiminnassa ei ollut mitään tämmöisiä poikkeuksellisia kertaeriä, että tämä poikkeuksen suuria kertaeriä, jos mitään kertaeriä ollenkaan, että kyllä se oli jatkumoa niin kuin siihen liiketoimintaan ja kun sitä jos katsoo sitä ja koettaa ymmärtää sitä vähän syvällisemmin, niin me viitettiin siihen meidän raporttiin myöskin tuo Gartnerin arvio siitä, mitä toi retail-sektori, kaupan sektori, joka siis meidän isoin liiketoiminta-alue selkeästi on konsernissa, niin missä siellä on niin kun nämä lisäeurot pannaan tämän vuoden 2021 aikana, ja sehän on selkeästi sanovat siellä tutkimukset, että kaupan alan toimijat laittaa nämä lisäeurot, lisäpanostukset, investoinnit nimenomaan sähköisen kaupan käynnin järjestelmiin ja sitten BI- ja data-analytiikkapuolella. Ja nämä on meillä aivan siellä meidän keskiössä, meidän tarjoamaa, ja kyllähän tämä näkyy meille positiivisesti.
Sitten jos siirrytään seuraavaksi tuohon Soltec Softwareen ja ohjelmistoliiketoimintaan, niin tämä on ollut seurattu sitä, että olette panostaneet viime vuosina voimakkaasti siihen ja kasvo, niin kuin sanoit, niin todella vahvasti. Ehkä kannattavuus jäi hieman meidän odotuksista, niin voitko avata tuota, että mitä siellä, niin kuin, siellä liiketoimintayksikössä tapahtui, että oliko siellä joku, joka painoi erityisesti? No, ehkä tässä niin kuin sillä tavalla on hyvä muistaa tai kerrata läpi tämä kokonaisuus vielä, että taustallahan on tässä niin kuin kasvussa se, että nämä 20 vuonna tehdyt todella merkittävät niin kuin utilities-alueen niin kuin kauppakertymä tänne kotimaahan Suomeen. Ja kuten aikaisemmin olemme siitä kommunikoineet, niin näihin liittyy, ne on todella isoja käyttöönottoprojektia, ja niissä on isot tämmöiset Taiman material niin kuin tuota laskutukset, jotka on niin kuin henkilötyö, asiantuntijalaskutusta. Ja tämä näkyy niin kuin siellä, se on niin kuin se joka niin kuin nostaa sitä, ja totta kai siinä myöskin ne niin sanottu kateprosentti on sinällään tämmöisessä selkeästi tietysti pienempi kuin jossain puhtaassa ohjelmistotuoteliiketoiminnassa. Ja sitten kun me tähän lisätään myöskin se, että kun me tehdään sitten sitä, ollaan sanottu se, että me mennään näillä kansainvälisillä, siellä on se meidän niin kuin tulevaisuutemme. Se vaatii myöskin panostuksia, näitä panostuksia on tehty tuossa sekä niin kuin siellä kaupallisella rintamalla, kuten myös siinä, että meidän tuotteiden valmius tähän lähimarkkinaan niin kuin saadaan semmoiseksi, että me pystytään sitä sitten tuonne merkittävästi myymään sitten Suomen rajojen ulkopuolelle. Sieltä tulee niin kuin yhden tyyppinen niin kuin näkymä tähän, jolloin tietysti sinällänsä vielä kun siellä ei ole alkanut sitten se kaupankäynti niin merkittävässä määrin, niin näkyy noissa meidän niin kuin tasoissa, tulostasoissa. Mutta toisaalta pitää muistaa sen tässä myöskin se, että meillähän on siellä se niin sanottu ARRI, recurring revenue, mitä me raportoidaan nyt sitten säännöllisesti. Ja kun sitä sitten tutkitaan ja katsotaan, niin sitähän voidaan nyt havaita se, että se on niin kuin suhteellinen osuus on nyt pienempi kuin viime vuonna. Mutta nyt kannattaa taas muistaa, tosiaankin se ylärivi siellä kasvaa. Ja silloin se suhteellinen osuus, kun se ARRI-kauppa ei ole niin paljon niin tehty tuonne pohjalle, niin se ei ole pysynyt niin kuin sen, voisi sanoa, pysynyt sen mukana niin sanotusti. Sitten kun me katsotaan sitä raportista, sieltä löytyy sitten se tieto, että kuitenkin euromääräisesti meidän recurring tulovirta koko ajan kasvaa ihan systemaattisesti, ja sitä kautta, kun nämä meidän toimitukset menee tuotantoon, niin tämä kasvu nähdään ihan selkeästi, se tulee niin kuin jatkumaan tästä eteenkin päin. Ja tämä on ehkä tässä niin kuin summaten, koostuu siis monesta asiasta, ja sitten täytyy myöskin huomata se vielä tässä kirsikka kakun päälle tässä logiikassa on sitten se, että kun meillä kuitenkin iso tulovirta tulee niin kuin tämmöisistä jatkuvista tuotoista, niin siinä on kvartterikohtaista vaihtelua sitten, että melkein pitäisi niin kuin katsoa sitten koko vuoden niin kuin tasolla aina, että silloin saisi niin kuin sen kokonaisymmärtämyksen ja käsityksen siitä, koska esimerkiksi kolmas kvartteri sitten, jos katsoo niin kuin muita tämmöisiä vaikka SaaS-yhtiöitä, joissa on tämmöisiä, niin kuin perustuu business hyvin paljon siihen recurring-tuloon, niin aina monessa yhtiössä silloin Q3 on sitten se paras, koska tulovirrat tulee sisään, mutta sitten ihmiset on lomalla ja tällä viistissä kulut on pienemmät. Että tässä on tämmöistä, täytyy muistaa, että on tämmöistä niin kuin myöskin tätä kvartterivaihtelua tämmöisen software-bisneksen sisällä, varsinkin kun me ollaan kuitenkin vielä suhtkot pieni noin pohjoismaisessa mittakaavassa, mutta tietysti onhan tämä ihan jo kohtuullisen kokoinen softa-bisnes näin Suomen mittakaavassa. Tästä lyhyesti virsi kaunis. Vähän sivusit tuossa tilauskertymää ja viime vuonna kerroitte vahvasti siitä, että kuinka paljon se kasvoi tuolla utilities liiketoiminta-alueella erityisesti, ja nyt niitä hedelmiä osin korjataan tällä hetkellä. Miltä tämä tilauskertymä niin kuin tällä hetkellä näyttää ja kuinka pitkälle se kantaa, että missä vaiheessa meidän pitää niin kuin teiltä odottaa uusia tilauksia, jotta vahva kasvu pystyy jatkumaan? No, meillä sanotaan ehkä niin kuin poikkeuksellinen vuosi oli tämä 20, niin kuin tuossa nimenomaan Suomen utilities, kun sillä markkinassa tapahtui sellainen merkittävä datahubin muutos ja jaettiin markkina uudestaan. Me ei ihan joka vuosi tämmöistä niin kuin ei tapahdu markkinassa.
tämmöistä mahdollisuutta. Voisi sanoa sillä tavalla, että tämä vuosi on selkeästi ollaan palattu niin kuin tämmöiseen perinteisempään niin kuin vuoteen, että tasaisen kasvun niin kuin vuoteen niin kuin kaupparintamalla. Kauppa on edelleen tehty kyllä, mutta ehkä enemmän siihen niin kuin aikaisempien vuosien malliin, että tämä on niin kuin Suomen tilanne. Mutta se, mitä me katsotaan tuossa ja mihin me sitten sitä seuraavaa, niin kuin ollaan aikaisemminkin sanottu, missä niin kuin tämä meidän pihvi niin kuin tässä softa-bisneksessä on, niin näiden tuotteiden saaminen ulkomaille. Otetaan tuosta tuo lähimarkkina nyt niin kuin ensimmäisenä niin kuin targetiksi sitten kohteeksi. Niin siellä on sitten meidän se onnistumisen paikka olemassa, ja sinne ollaan tehty nyt panostuksia. Sitten mainitsitte tuossa raportissa myös robotiikan. Sitähän tuossa ennen koronaa niin odotettiin siitä kaupallistumis- tai vaiheeseen etenemistä vahvemmin, mutta sitten tuo korona vähän hidasti sitä, niin tuossa raportissa nyt mainitsit kuitenkin ne merkittäviä askeleita kaupallistamisessa, niin voitko vähän avata, että mitä tämä tarkoittaa? Joo, ilman nimiä pystyn avaamaan tämän kyllä, ja täytyy tosiaan muistaa, että tässä haluan muistuttaa sen, että korona käytännössä pysäytti sen kaupallistamisen. Koska nämä on niin kuin fyysisiä tuotteita, näitä pitää päästä pilotoimaan ja testaamaan siellä oikeassa asiakasympäristöissä. Ja kaikki menee kiinni, eikä päästä tiloihin, eikä päästä käymään sitä läpi niin kuin oikeassa ympäristössä. Niin kyllä siinä ollaan niin kuin tämä vuosi vähän toista oltu niin kuin siinä suhteessa ihmeessämme, että ollaan niin kuin totta kai kehitystyötä jatkettu, mutta niin sanottu tämä live-pilotointia ei ole ollut käytännössä mahdollista tehdä johtuen koronasta. No nyt saatiin kesällä tuossa justiinsa alkuun sitten tuolla meidän tuolla sisälogistiikkapuolella. Meillä alkoi täällä Suomessa yhden sairaalan kanssa. Alkoi siitä pilotti ihan juuri äskettäin. Mennään stepettä eteenpäin ja odotetaan tosi paljon, niin kuin, että saataisiin tämä pandemia tästä pikkuhiljaa pois isommin jaloista, niin päästäisiin myöskin tällä sektorilla etenemään sitten niin kaupallisesti. Tuossa henkilöstömäärän kasvussa jo ehkä niin kuin ainakin itse tulkitsen, ja olette aikaisemmin sanonut, että panostavanne tuohon kansainvälistymiseen. Niin voitko avata, että miten tuo kansainvälistyminen nyt Q2:lla on edennyt, mitä te olette tehneet ja minkälaisia odotuksia, tai onko siinä odotuksia mitään niin kuin päivitystä? Joo, kyllä me ollaan niin kuin tuossa nähty selkeä piristyminen niin kuin tuolla kansainvälisessä markkinassa nyt, että toki pandemia oli kyllä paha, siis sillä tavalla nimenomaan meidän noiden ulkomaan operaatioiden suhteen, koska meillä oli muutamia semmoisia niin teollisuustoimia, toimialoja siellä, kuten maritim ja tämän tyyppinen, niin kyllä ne niin kuin kärsivät, kyllä siellä meni niin investointiala ihan täysinkin. Ja nyt ollaan taas pikkuhiljaa niin kuin palaamassa enemmän niin kuin normaalia, investointihanoja on siellä niin kuin avautunut, ja tällä viistiin sen, niin kuin, se näkyy hyvin sillä tavalla, niin kuin, vuoteen 20 verrattuna niin tällä hetkellä niin tosi positiivisesti, että kyllä meillä niin kuin isot odotusarvot on siihen, että tuo meidän ulkomaan niin kuin business kaiken kaikkiaan lähtee tästä nyt toipumaan ja kasvu-uralleensa ihan selkeästi. Osittain sanoitte, että ehkä tuossa en ole ihan varma, mutta kysyn, että niin kuin seuraavaksi markkinan kehityksestä ja koronan jäljiltä, niin miltä osin niin kuin on palattu niin kuin takaisin normaaliin, onko just niin kuin kuitenkin raportissa sanotte, että siellä on joitakin hidasteita on vielä teidän keskeisillä niin kuin alueilla, mutta niin kuin, miten toi koronahelpotus, että onko siellä millä alueilla? Joo, tässä on käynyt sillä tavalla, jos katsoo niin kuin tuosta vielä tuonne korona-alkuun, niin me tultiin sitten vuoteen 2020, meillä oli ennätyksellinen tilauskanta alla, joka sinänsä hyvin auttoi meitä siis vuonna 2020. Ja nähtiin sitten tuossa vuoden alussa, että oli vähän hiljaisempaa vielä, mutta merkkejä siitä, että niin kun kysyntä tulee piristymään ja asiakkaiden investointihanat aukeavat. Ja Q2 se niin kun tapahtui. Tosin on edelleen, kuten sanoitkin, tuossa on meillä vielä aloja, jotka nyt odottaa sitä, että kuten tuo matkailuliikkuminen, matkustaminen, tämän tyyppiset niin kun asiakkuudet, niin alan asiakkuudet, niin kyllä siellä ollaan vielä pikkasen odottavassa muodissa, mutta oikeastaan kysymys on enemmänkin siitä, että milloin tässä päästään niin kuin siihen normaalimpaan tilanteeseen, he uskaltavat käynnistää hankkeet, joita he ovat nyt tässä pantanneet 1,5 vuotta. Sitten lopuksi vielä myös, mitä tuolla foorumilla kanssa ihmeteltiin tai mietittiin, sanotaanko enemmän näin, niin teidän
teidän joukkovelkakirjan laina, niin ainakin nykytilanteeseen tai teidän nykytuloskuntoon ja tasekuntoon nähden, niin voidaan ehkä pitää niin kuin kalliina lainana. Niin voitko avata vähän, että minkälaisia nämä ehdot tässä on tai niin kuin mahdollisuuksia teillä on tuohon uudelleen rahoittamiseen tai lunastamiseen? Niin, kyllähän tässä markkinatilanteessa, jos bondimarkkinaa katsoo, niin vaikea olla eri mieltä kanssasi. Et se on niin kuin sinällänsä niin kuin fakta. Ja varmaankin, jos sitä nyt oltaisiin tilanteessa, että sitä lähdettäisiin hakemaan, niin lopputulos voisi olla hiukkasen niin kuin erilainen ja edullisempi niin kuin yhtiön kannalta. Bondin ehdothan löytyy, jokakirjan lainan ehdot löytyy meiltä, ne on julkisia, julkinen asiakirja löytyy sieltä, jokainen voisi käydä sieltä katsomassa, mutta jos niin kuin nopeasti niin kuin referoi keskeisiin kohtiin sieltä, niin sinällään meillä on milloin tahansa mahdollista maksaa se pois, tosi siinä on sitten hintansa aina. Ja sitähän me tietysti totta kai lasketaan aina, että milloinka, kyllä me ollaan aktiivisia, niin kuin tämä, että me tehdään niin kuin aktiivista niin kuin meidän lainan niin kuin hallintaa sekä niin kuin tuota kassahallintaa ja tämän tyyppistä, että meidän rahoitus niin kuin on niin kuin kilpailukykyistä. Nyt se on se, mitä se nyt tällä hetkellä on. Ja jos nyt siellä lähdettäisiin maksamaan pois, se on ehkä vähän turhan kallis operaatio kaiken kaikkiaan, mutta kun aikaa pikkuisen kuluu, niin koko ajanhan se sinällänsä sen niin kuin takaisinmaksu kautta uudelleenrahoitus niin kuin kuluteknisesti ja kustannukseltaan tulee niin kuin edullisemmaksi. Meillähän ei ole mitään julkistettuja, niin kuin, mitään muita niin kuin julkistettuja tavoitteita tai asioita, miten me tulisimme asian kanssa toimimaan, että tällä mennään, mitä ollaan nyt kerrottu ja minkä kanssa tässä eletään. Okei, kiitos Olli kommenteista ja jäädään sitten odottamaan uusia tilauksia ja viimeistään Q3-raportin yhteydessä. Niin. Juuri näin.